Me tutustuttiin Japanin aikoina silloin me oltiin kaikki siellä, meillä tuli iso ryhmä eurooppalaisia ja amerikkalaisia kuskeja siellä, ketä ei niinku pääty vaan jostain syystä sinne Japanin Formula 3000 sarjaa. Villeneuve oli Formula 3, se ei koskaan ainoa Formula 3000 siellä. Ja me oltiin niin paljon yhdessä siellä, niin paljon jouduttiin matkustaa yhdessä siellä, niin siellä me vaan tutustuttiin ja jotenkin kanssa synkkaa vähän paremmin kuin toisten kanssa. Et ei mulla ei oikeastaan ketään semmoista kuskia, kenen kanssa mulla olisi ongelmia. Enemmänkin semmoisia, että toisten kanssa on vähän parempi kaveri ja toisten kanssa vähän huonompi kaveri, vaan että ei mitään muuta. Et kaikki kuitenkin samaa työtä tehdään. Varsinkin nyt, kun on tullut vanhemmaksi, niin prioriteetit muuttunut vähän ja jutellaan ihan eri asioista. Että ihan ei mulla ole mitään pahaa sanottavaa kenestäkään. Olin ne mun synttäreillä täällä Suomessa käymässä ja semmoiset, että tuolla kisossa me nähdään aika usein. Että Frentzeni näkyy vähän harvoin, että Frentzeni näkyy oikeastaan missään kisossa, mutta mun synttäreillä se tuli tänne Suomeen käymään ja kisossa me enemmän niitä nähdään. Lunasta voitot tilillesi jopa 15 minuutissa. Ninjakasino.com.